Hei, ja Joma TV-haastattelussa Kouvolasta täksikaudeksi Joensuun siirryt Iiro Nokkala. Teillä ensimmäinen leiriviikonloppu takana. Mitkä fiilikset näin tuoreelta? No tosi hyvät, että paljon tietysti kaikkea uutta, kun Kouvolassa pitkä matka vietin, niin paljon uutta, mutta tosi hyvä meininki kyllä. Tykkäsin isosti. No nyt ollaan sitten täällä Joensuun areenalla ja tällä hetkellä menossa yläkoululaisten pesisleiri ja sä oot vetämässä tätä yhdessä Joni Rytkösen kanssa. Kerro vähän tästä. No tää on tällainen nakkihomma, mikä tähän lyötiin, kun uutena pelaajana tuli. Ei vaan, että mukava meininki ja mukava saa nuorempien lasten kanssa vähän tuosta temmeltä. Ehkä ne on jo teineekin pikkuhiljaa ja Ryde vielä aisaparina, niin mikä se mukavempaa. No sen lisäksi sä oot myös tulevalla kesänä mukana Joensuun maalla juniorivalmennuksessa. Mitäs tästä? No sekin oli semmoinen uusi juttu, että ihan niin kuin oikeastaan halusinkin tai on etsinyt semmoista paikkaa, että missä pystyisi vaikka ottaa kokonaisen oman joukkoon ja nyt sitten tuohon Joman C-poikiin viuhkaa, niin uusi juttu itselle, mutta aina kiinnostunut tuosta valmentamisesta, niin tosi siistiä. Sitten viimeiseksi, minkälaiset terveiset lähetet Joma-faneille, mitä tullaan näkemään tulevana kesänä Bolt Stadionilla? No niin kuin mä siinä ekassa haastattelussakin jo sanoin, kun sopimus julkaistiin, niin oma itteni sitten hyvässä ja pahassa ainakin. Ja ehkä joku muutama taitolyöntikin voisi tulla ja ehkä jututa vastustajia vähän, mutta hyvä meininki mä tuo. Kiitos Iiro ja tsemppiä syksy. Kiitos.